Pyykinpoikan suunnistus vai? Joo, suunnistus on, tässä on 70 kertaa 100 metriä tämä radan pituus. Sitten tulee 7 kilometriä matemaattisesti laskettu. Ja 15 rastia. Rastit on merkitty tällaisella pyykkipoikalla. Sinivihreällä, taikka, eikö sinivalkoisella tai okay. Ja saattaa siellä joku kirjain tai numero olla myös. Ja koulun tehtävä on tuolla 15 pyykkipoikaa päällä. Siis onko nyt, siis ymmärrän oikein, että on joku alue, jossa niitä on vaan, no, mutta niitä ei ole karttaa merkitty. Kyllä, tässä on kaksi karttaa ja ihan normaalit suunnistuskartat ilman avokalliokuvausta. Ja rata on ihan normaali rata, mutta kartan vaihto on kahden rastin jälkeen, sitten kaksi viimeistä on myös täällä Böleberginin kartta. Valitettavasti viimeinen rasti ei ole kansallispuiston alueella, että se oli tämän kömmä. Selvä. Hyvä. Näissä ne pyykkipojat sitten. Kyllä. Ihan normaali suunnistus. Joo joo. No niin. Joo joo. Just. Ja vaihtuu kartta tuonne. 11.59. Selvä. Ja tuossa on lähtöpaikka. Saat lähteä. Ja Rami on sitten maalipäällikkö. Tuu tähän. Kahdelta. No okei, selvä. Kahvit. Tavoitteen. Ole hyvä. Sitten joskus 3 tunnin päästä sitten.
Kiitoksia, oli oikein hyvää palvelua, että